hyvää iltapäivää arvoisa yleisö. Taas lähdettiin Inarijärvelle. Ja Veskoniemestä laskettiin ja varmaan kuvastakin näkyy, että toi rusva alkaa olemaan pikkuhiljaa täällä päällä. Ollaan syyskuun puolen välin paikkeilla ja vielä nyt sitten tälle kesälle viimeistä veneretkeä tälle järvelle, kun vielä keretään. Mukana on taas leiriytymiskampetta ja tuo telttasaunakin. Me ei nyt ihan tarkkaan tiedetä vielä, mihin me päädytään ekaksi yöksi. Eka suunta otetaan tästä nyt Petäjäsaareen. Ja siellä sitten katsotaan, että olisiko siellä tilaa tuvassa ekalle yölle. Niin se olisi ihan kiva aloittaa siitä ja sitten sitä leiriytymissysteemiä vasta sitten seuraavaksi. Nyt otetaan vähän eri reittiä, mitä ennen ollaan menty. Että tästähän ollaan menty tonne suoriksi aikaisemmin tuolta aukosta viime retkellä mentiin, niin nyt lähdetäänkin tänne, siitä mentäisiin Jääsaareen tuosta, jos paukutettaisiin suoraan, niin otetaan tää väylä, mikä lähtee tänne vasemmalle päin, niin sitä Petäjäsaarta kohti. Päästiin lähtemään, alunperin oli tarkoitus tällä viikolla jo tiistaina lähteä liikkeelle, mutta nyt on jo torstai. Meillä on vähän ollut flunssaa päällä ja silleen, niin me ei vaan yksinkertaisesti voitu lähteä ennen kuin vähän parannuttiin, niin nyt sitten lähtö vähän viivästyi, mutta kyllä me täällä silti muutama päivä, meillä on aikaa, niin nyt ei lähdetä minnekään kauas, seikkaillaan tässä Etelä-Inarilla, niin ei lähdetä tuonne pohjoisiin, koska siellä on jo surfattu tänä kesänä jonkin verran, ja täällä Etelä-Inarilla on kivoja paikkoja, missä viime kesänä sitten silloin tuo Petäjäsaaressa oltiin, niin mennään katsomaan nyt sitä, että täällä näköjään vähän joutuu vetelemään siksakkia tosta oikealta nyt mennään. Reitti menee aika ahtaasta välistä ja näyttää siltä, että jonkin verran on kaiken näköisiä karikoita tässä ympärillä, niin seurailen tässä plotteria hyvin tarkasti. Kyllä tässä niinku hyvän näköinen reitti menee, mutta ei nyt eksytä sitten liikaa, koska tuossa oikealla heti näkyy tällä hetkellä, että siinä on jonkin sorttinen karikko ja itse asiassa siellä joku kivikin keskellä, mutta sitä nyt ei ole plotteriin jotenkin merkattu tuossa ympyrän keskelle, mutta semmonen siellä kuitenkin on, näkyykin tuossa drone-kuvassa ihan tuossa oikealla, että siellä on kivi. Vähän ahtaammin läpi nyt sit heti alkuun. Ollaan täällä ahtaammistakin menty, mutta se on nyt aluksi vaan vähän tämmöset aina jännittää, että mennäänkö nyt oikeasta kohdasta ja näin. Mutta kyllä komia keli nyt sattuu, että nyt on ihan täysin tuuletonta ja voidaan tässä aika rauhassa vaahtaa menemään. Tätä tulee kans juu tälleen, että täytyy ihan mennä tästä kieli keskellä perhettä, että päästään tästä, pysytään reitillä. Sitten tästä lähteekin heti. Siinä on suoraan linjataulut meillä tuolla edessä ja sitten tästä lähtis niinku linjataulut tuolta takaa. Joo, sieltä tulee takaa linjat ja sit lähdetään tuosta tänne suuntaan ihan tuosta Niemenkärjen vierestä. Sitten mennään tonne noin. Oi oi, kyllä tää on vaan komiaa, kun pääsee katselemaan oikein linjatauluista. Noita vähemmin näkyy tolleen linjataulut, että on silleen tuolla metsässä se ylempi ja alempi kolmi ja toinen on taaempana ja tälleen. Niin tulee jotenkin hyvä fiilis silloin, kun niitä pääsee täällä seurailemaan. Mitäs neiti on mieltä? Eikö mahtava keli lähtee ja kiva, että päästiin menemään. On tosi kiva, että päästiin lähtee. Joo. Ei haittaa viileystä yhtään. Ei, senpä takia meillä on nyt tää pappateltta tässä pystyssä, että nyt tämmösillä keleillä se on ihan oikeesti paikallaan. Et tosi harvoin sitä tulee käytettyä, mutta kun ilman lämpötila on nyt semmonen, mitä se on, 7 tai tälleen, niin sitten siihen pieni tuuli ja pieni vesitikku päälle, niin sit tulis kylmäille joista tätä telttaa ja tosi niinku hieno keksintö. Ja aurinko jaksaa vielä. Aurinko lämmittää tosi hienosti nyt tässä, että täällä on ihan mukava olla. Tässäkin menee tosi läheltä tätä saarta tuossa oikealla toi reitti ja samalla vasemmalla on saari ihan tässä reitillä, että tää on aika
aika pujottelua täällä välillä, mutta mitäs sitten, pujotellaan. Onneksi on toi blokkeri, niin voi keskittyä myös välillä vähän tähän kuvailuun. Että. No, meillä on vähän tämmönen teemana nyt. Hassut hatut. Viime reissullahan meillä oli vähän erilaiset lippikset, niin todettiin, että nyt on oltava taas joku vähän toisenlaiset. Ja bongasinkin nämä yhdeltä toiselta YouTube-kanavalta. Oli pakko hommata heti samanlaiset. Sopii hyvin tähän hölmöilyteemaan täällä vesillä, että näin. Joo. Kyllä niin siistiä täällä, mutta nyt kyllä jotenkin kun katselee tässä, niin ei näissä lähimmissä saarissa, ei toi rusko oikein erotu, kun ei täällä noita lehtipuita ole ihan niin paljon ja maahan ei näy, että tuolla kun kauemmas katselee, niin kyllä siellä sitten näkyykin, että kyllähän siellä jo ruskoa on metsissä, mutta tässä se ei just nyt kun katselee esimerkiksi tuohon oikealle, niin ei juuri erotu, mutta kyllä niitä aikoja alkaa olemaan. Saariselällä on ihan täys ruska päällä tällä hetkellä, että mutta ei parane valittaa, jos ei ruskaa nyt ole ihan täysellä, kunhan vaan keli pysyy tämmöisenä, että aurinko paistelee jonkin verran, niin tää täällä mukava. Vaikka olisi vähän vilposta, niin ei se tunnu missään silloin, kun saadaan hyvä keli niin, kaikille päiville. Juu, ei se haittaa pieni viileys, kunhan vaan ei ole kauhea sade ja tuuli. No, se alkaakin toi itse asiassa Petäjäsaari ole tuossa nyt meidän oikealla puolella. Tosi lyhyt matka tänne oli nyt. Tai itse asiassa nää taitaa olla nyt Lehtisaaret tässä, mutta siis tän ison mötkäleen taakse me ollaan kääntymässä täältä. Haetaan meille semmonen reitti, mistä me päästään tonne vuonoon, mitä pitkin sitten mennään sinne itse Petäjäsaaren autiotuvan suuntiin. Siellähän on myös toi veneilytukikohta ja siellä on jonkin verran semmoista telttamaastoakin. Nyt tää on niinku tälleen meidän ykkösvaihtoehto ensimmäiseksi tukikohdaksi. Sinnehän ei mene tästä sitten mitään suoraa veneväylää sinne ihan perälle asti, mutta käytännössä vuonoa pitkin kun menee, niin sinne voi paukutella. Sieltä mä viimeksi oon silloin viime vuonna tullut tähän suuntaan, sitten tonne päin lähtenyt taaksepäin Jääsaarta kohti, että tästä sitten tonne Jääsaarelle päin lähdetään sitten, jos ei tonne sitten päästä, mutta katsotaan nyt millään meillä käy. Kurvaillaan tästä nyt sinne vuonoa kohti. Kyllä täällä mielellään kurvailee. Eli tästä nyt sitten täytyy lähteä kääntyilemään tonne oikealle päin tonne vuonoon. Jos mä nyt oikein luin karttaa. Kyllä, sinne tarttis lähteä, niin ei mitään. Otetaan tästä sitten mukaan sinne kohti. Näyttäisi olevan, että on paljon vettä tässä, eikä kiviä ei ole keskellä, että tässä näiden saarien vierellä tässä oikealla, niin siinä on jonkin verran ja tuossa suoraan edessä on joku matalikko, mutta täällä näkyy, että 20 metriä pitäisi olla vettä. Viimeksi kun näistä kapeista väleistä tässäkin olen mennyt, niin ei mulla ollut silloin uskallusta tästä vaan paukuttaa suoraan, niin mä käytin se hyödyksi silloin vetouistellessa, mutta nyt on aika hyvin jo löytänyt luottamukseen. Kyllä nää pitää hienosti paikkansa kaikki syvyyskäyrät ja sun muut, että täällä uskaltaa silloin, kun on tämmöstä vapaata vettä ihan selkeästi blokkerin mukaan, niin uskaltaa mennä viitamaan. Tietysti tossa äsken tuli vähän semmonen kapea kohta, missä oli sitten toi kummallakin puolella vedenalainen kivi merkattu, niin siihen kohtaan mä himmasin ja näin, että se täytyy vähän silleen ottaa kuitenkin pieni varmuus tähän touhuun aina. Ainakin yksi vene jo bongattu tuolla, mutta onko se tuossa tuvan laiturissa vai tuossa toisessa laiturissa, niin siitä mä en näe näin kaukaa niin kuin tarkasti, että eikö siellä yksi vene on tuolla ihan selvästi tuolla? Joo, mutta mä en ole varma nyt, onko se autiotuvan laituri vai veneen tuvan kohdan laituri. No kohta se meille selviää. Taitaa olla autiotuvan laiturissa.
tossa autiotuvan laiturissa, että mennäänpä vähän tiedustelemaan, mikä täällä on tilanne ja homman nimi niin sanotusti, että onko tänne mahtumista vai onko tämä tupa jo vähän niinku varattu. Tänne päästiin. Kamat vietiin tuonne sisälle jo. Ja nyt pistettiin nuotiotulille. Aika tervaisia puita palaa sitten oikein niinku mustalla sauhulla ja kuumalla liekillä. Sen verran nälkeä, että tässä makkaraa tekee mieli, niin odotellaan nyt hiillosta ja katsellaan tässä maisemia, kun aurinkokin vielä vähän paistelee. Tää on kyllä upea paikka. Niin. Tää on niin hienosti täällä. Tää vuono täällä, kapea vuono täällä tämmöisessä suojaisessa paikassa. Noilta isolta seliltä tuolta pohjoisempaa ei tänne pääse edes aallokko kunnolla iskemään. Ja tää on kyllä ihan loisto sijainnilla. Ja tässä on kivasti tää nuotiopaikka ihan tässä rannassa. Ja tässä kyllä on kiva fiilis tälle. Ja kyllä kelpaa täällä olla. No kelpaa todellakin. Mm. Ja tää ympäristö tässä muutenkin on niin nättiä. Mitä nyt näitä paikkoja on kierretty, niin kyllä tämä mesta on ihan kakkosena mun mielestä. Mm. Et Pisteri on ehkä hienoin paikka näistä kaikista autiotumista, mutta kyllä tää tulee tosi lähellä kakkosena. Tolkuttoman upea paikka. Tässä ollaan hiilosta odotellessa. Mä oon käynyt vähän
tutkimassa ympäristöä tässä ja löysin tuolta aivan mahtavat teltan paikan ja telttasaunan paikan. Ihan ei liian läheltä tuota autiotupaa, vaan silleen sopivan matkan päässä ja myös veneeltä ja puuvajalta sopivan matkan päässä. Näyttää hyvältä. Niin me suunniteltiin sellaista, että ei ruveta tänään pystyttää saunaa. Nautitaan nyt ihan vaan olemisesta. Vielä ollaan vähän flunssan jälkimainingeissa, niin ei tässä oikein. Ja nyt asettaudutaan tuonne tupaan sitten vähän ajan päästä, kun nähdään, ettei tänne ole mikään rytmiryhmä tulossa ihan. Mä oon tässä mielessäni muodostanut semmoista suunnitelmaa nyt tälle reissulle, kun tää on niin kiva paikka tää. Tämä Petäjäsaari, kun tää oli. Eikö tää Petäjä? Mä korjaan sit, jos mä oon vähän. Petäjäsaari. Petäjäsaari. Niin kun täällä on toi autiotupa, tolkuttoman hieno autiotupa, valoisa, ja se on semmonen, että aurinko lämmittää sitä aina, niin se ei oo yhtään semmonen koste eikä klähmänen. Niin se on tilava, valoisa, mukava. Ja sit täällä on muuten kaikki, että tuossa on toi ulko grillikatos löytyy. Tietysti vessat löytyy tuolta myös, mutta... Ja sitten täällä on toi veneilytukikohta, missä on päivätuva. Ja siellä päivätuvassa, mitä katselin, niin siellä on näkkärit jo laitettu silleen joku aikaisempi, että nukkuma yöpymiskäyttöön. Niin täällä on noita vaihtoehtoja tälle yöpymiselle meillä nyt sitten 3. Yövytään tuossa autiotuvassa ja... Jos sinne tulee joku muu, niin me väistetään päivätupaa, ja jos sinne tulee joku muu, niin mehän väistetään telttaa. Kelit tässä näyttäisi salliva silleen, että ensi yö tulee olemaan tosi kylmä, että toivottavasti me nyt saadaan olla tuolla autiotuvassa. Se olisi ihan mahti juttu. Mutta ei mitään, mennään sen mukaan vähän niin kuin, miltä näyttää, että onko täällä paljon liikennettä, jos on, niin varaudutaan sitten väistelemään ja näin. Katsotaan, mitä keksitään, mutta nyt ei oteta. Tällä retkellä meillä ei ole semmoinen hirveä suorituspaine, että täytyy käydä näitä tupia ja monessa paikassa ja nähdä uusia paikkoja, kun me ollaan nähty nämä jo kaikki kertaalle, ainakin jollain tasolla. Melkein kaikki on täällä jotain veneilytukikohtia, mitä ei ole vielä nähty, mutta autiotuvat ollaan kaikki käyty kolumassa jo. Nyt voidaan ottaa vähän silleen rennommin ja lopettaa tätä suorittamista. Näin, mitä? Fiiliksen mukaan ja kelien mukaan. Kelien mukaan tietysti, sehän vaikuttaa tosi paljon myös, että nyt näyttäisi, että ei ole tulossa mitään rankkasateita ihan muutamaan päivään, että tällä kertaa onkin eri makkaraa, mutta melkein normaalisti aina on. Tuo porlaurajuustomakkaraa. Katsotaan, mimmosta se on. Varmaan ihan jees. Makkarat alkaa olemaan vähän niin kuin valmiita. Katsotaan nyt, millaisen tuomion sit saa tämä porolaurajuusto. Ainakin on lihaisaa. Mm. On hyvä. On myös aurajuustoa täällä. On hyvä nuusto. Toi on hyvä tuote. Koitetaan nyt vielä vähän heitellä, kun ei vielä ole ihan järkyttävän kylmä. Kyllä se, kun toi aurinko laskee, niin ei tässä sitten oikein tarkene taas enää. Että... Katsotaan nyt, olisiko tästä jotain. Mutta... Olisi tietysti ihan hieno ekalle ehtoolle saada vielä kalaa. Perunoita on mukana ja näin, mutta katsotaan millään meillä käy. Jotain kuitenkin tänään täytyy vielä syödä ennen kuin nukkumaan mennään. Niin. Kyllä se voisi olla se kalan paikka. Ei tullut kalaa, mä koittelin puolisen tuntia, mutta tunnin päästä ehkä koitetaan vielä uudestaan. Mutta pistettiin kamina tulille ja vähän mökkiin lämpöön. Tosi tämmöstä kameranakkujen latailua ja sellaista hommaa vähän. Kameran putsailua ja tämmöstä kivaa tässä puhdetoimintaa. Kattellaan maisemia ja asetutaan taloksi.
kello alkaa olla sen verran, että aurinko laskee pian sen jälkeen tuskin tuolta nyt enää ihan kauheasti kukaan liikkuu, kun menee pakkasen puolelle. Ehkä pikkuhiljaa uskaltaa jo tehdä nevipaikkaa. Ehkä, kyllä. Mutta ei nyt vielä tässä nevittäydytä sen enempää. Meillä on vielä kamppeet tuossa kassissa ihan kaikki. Paitsi nämä nyt tälleen, mitä nyt tässä tarvitaan. Kattellaan vähän myöhempään ja sitten ruvetaan rakentamaan pesää. Tosi paljon on ollut tässä veneliikennettä. Uistelupaatteja on käynyt vaikka kuinka monta. Kaikki on kyllä lähtenyt sitten jatkamaan matkaa. Että yksi venekunta kävi tuossa kokkailemassa ihan selvästi tuolla veneilytukikohdan puolella. Ja näin. Ihan hitokseen näkynyt täällä ympärinsä. Uistelupaatteja mäkin tällä hetkellä näen niitä kaksi. Että liikennettä on todella runsaasti. Nyt ollaan asettauduttu taloksi tänne tupaan, kun ulkona on alkanut pimenemään ja ei ole enää ollut muutakaan liikennettä tässä. Niin meillä on täällä jo kynttilä palaa siinä ja tunnelma. Ollaan katteltu tässä nyt ulos, mitä ollaan nähty ja ollaan saatu mökki sopivan lämpimäksi. Täällä on oikein kiva olla. Me tänne levitettiin meidän pedit tuohon. Ja meillä on kaikki kamat tuolla kasseissa jo valmiina silleen, että päästään hyvinkin pienellä varoitusajalla lähtemään tosta sitten. Jos on tarve, että jos on muita, ketkä tarvii tupaa enemmän kuin me, kokkailut edessä ja aika pian sitten mennään petiin. Suunniteltiin huomista vähän silleen, että mietittiin, että ei ruveta mitään urotekoja tekemään. Otetaan nyt rauhassa, että saadaan vähän nauttiakin olemisesta. Huomenta vaan. Komia päivä näyttäisi tuleva. Viileetä on. Onneksi saatiin olla nyt tässä tuvassa. Ettei, 5 astetta lämmintä. Joo, ja yöllä kävi pakkasen puolella. Että meillä ei ole ihan pakkaseen soveltuvat makuupussit. Niin me oltaisiin kyllä me pärjättäisiin silti. Teltassa, mutta olisi ollut vähän vilpostanut. Hyvä silleenkin, kun mä nukuin ihan törkeä huonosti. Mä sain joskus 4 vasta unta ja puolen aikaa mentiin tuohon petiin, niin en tiedä mikä juttu. Mutta viime yönä oli aivan törkeä hienot revontulet. Eka kerta tälleen venereissulla, että nähdään revontulia. Ei nämä ensimmäiset kerrat niin kokemuksessa ole vielä loppunut täällä veneilystä. Että se oli tolkuttoman hienoa. Tänään otettiin nyt sitten semmoinen plääni, että tonne noin tuolla ihan lähellä tässä alle kilometrin patikka, niin tuolla semmoinen jyrkänne, mikä nyt ei ole sitten saaren korkein kohta ja näin, kun korkein kohta on tuolla ihan keskellä, mutta sieltä jyrkänteltä näkyy suoraan tähän niin kuin ylhäältä päin, niin siitä saa semmoiset kivat maisemat niin kuin tähän, että näkee tuon oman veneen vähän yläilmoista ja sitten samalla näkyy varmasti ihan hyvin tämä tupakin, niin kiivetään sinne ja se on meillä niinku tämmöinen aamupäiväretki ja sen jälkeen sitten pystytelläänkin telttasauna ja toi saunomista mahdollisimman ajoissa silleen, ettei tarvitse pimeässä tuolla sokkona sitten mennä ja näin. Tietysti täytyy katsoa, ettei nyt porukkaa sitten tulee, että jos tulee, niin me muuten voidaan muuttaa suunnitelmaa, mutta semmoinen olisi nyt ainakin ajatus ja kamat laitetaan tähän pöytä kokonaan tyhjäksi ja tavarat tonne reunalle silleen, että jos tähän tulee jotain päiväretkeilijöitä syömään lounasta tai silleen juomaan kahvit, niin meidän kamat ei ole tuossa tiellä ja kaikki on pakattu sit nopeasti lähtövalmiiksi tästä siirtymään tuonne päivätupaan tai sitten tuohon telttamajoitukseen, että
silleen laitetaan kamppeet, ettei jätetä tätä niin kuin levälleen tätä paikkaa. Tuoltahan nyt sitten mennään ja tää Lahden pohjukka kun kierretään, niin tonne noin. Ei oo tosiaan pitkä matka, mutta se on nyt tarkoituskin, että nyt vaan katsellaan vähän ja ihmetellään, että minkä näköistä täällä on tässä saaressa. Ja keritään sitten muutakin vielä tänne. Vähän näyttää kivikkoiselta tää reitti, mutta eiköhän me täältä kontata sitten. Hankala löytää tämmöisestä kiviröykkiöstä kulkureittiä, mistä suunnattaisi tonne ylöspäin, mutta eiköhän me täältä löydetä. Mahtavan näköistä tämmöisiä kivilohkareita ja kelopuita vaikka kuinka paljon. Enemmän ja vähemmän pinossa. Juu. No on semmosia, että niitä kannattaisi vähän katsella, että mistä, minkä alta menee, mutta nyt on erittäin tuuletonta ja näin, mutta kun se on just sitä, että tässäkin on 2 kiloa tolleen. Ei ainakaan telttaa kannata sen alle laittaa. Huikeita lohkareita täällä. Alkaa se jyrkänne tuolla jo erottumaan. Ihan oikeaan paikkaan tultiin tosta ylös ja koukataan sit sinne. Tämmöisessä poluttomassa, vähän kivikkoisessa ja upottavassa varpumaastossa ihan suht hengästyttävää kulkemista. Mutta eiköhän toi näköala tuolta sitten palkitse tämän kapuumisen. Kyllä nyt sitten. Ollaan melko korkealla. Kyllä. Ei tähän näyttänyt yhtään näin korkealta tuolta katteltuna. Eikä näyttänyt, että on näin kaukana. Todella korkealle tultiin. Ei sitä tuolla mettässä huomannutkaan, kun tarvottiin vaan, että kuinka korkealle me tässä sitten lopulta tullaankaan. Eikä tää näyttänyt näin korkealta, kun katteli tuolta rannasta. Tosiaan, kuinka kaukana toi vene tästä on, kun se näkyy tähän. Siis tosi vaikea näin jylhissä maastoissa. Mä oon itse asiassa kyllä aika hyvä arvioimaan sille etäisyyksiä ja korkeuksia ja näin. Mut täällä niinku ihan täysin. Tää on niin erilaista maastoa kuin mihin mä oon tottunut, niin en mä... Oli ihan niinku, että en osaa oikein selittää. Tästä löydettiin kyllä... Ihan mahtipaikka katsella tätä maisemaa. Täältä näkee pitkälle tonne järvelle. Näkyy ihan tonne todella kauas Kasariselälle asti. Näkyy tästä, kun katselee oikein tonne. Se on tästä ihan suoraan. Ihan suoraan tuolla. Joo. Tosi kaukana. Niin mun mielestä siitä aukeaa niin kuin jo Kasariselkä. Tai sitten se on toi Ukonselkä, mutta sinne välimaastoon no, kuitenkin niin. Tuonne tosi kauas. Ukonselkä on oikeastaan enemmän tuolla päin.
ja hienosti näkyy, täältä näkyisi melkein tonne autiotuvan ikkunassa, jos joku heiluttelisi, niin saattaisi ehkä erottaa. Mm. Ehkä tarttisi kiikarit, mutta niin hienosti näkyy. Kiva katsella venettä tämmöisestä perspektiivistä. En ole ikinä nähnyt ennen näin korkealta ja tämmöisestä suunnasta omaa venettä. No, tänne kerran kun päästiin, niin löydettiin näin kiva taukopaikka tässä, että niin otetaan tällaiset palkintojuomat, että kavuttiin tänne. Oli kyllä virhe laittaa takki päälle, että joo, oli aika lämmin. Joo. Ja huppari vielä, niin ihan turha idea, että olisi pitänyt takki jättää vaan pois, mutta nyt se on tässä meillä toi mun takki niin kuin peiflettinä. Että. Otetaan Petäjäsaaren maisemille. Oli kyllä hyvä ajatus lähteä vähän tutkimaan. Joo. Ei ole kaukana, mutta oli niin kuin kapuumista ja vielä vähän kuin flunssan häntiä, niin meni vähän yskimiseksi toi ylöspäin puuskuttaminen. Kyllä tää sen arvostaa. Ja nyt tämmöisellä säällä, niin tää maisema tässä, kun tää on näitä saaria tosi paljon, ja, mutta silti näkyy tuonne avoimille selille, niin jos Petäjäsaareen eksyy, niin tähän kannattaa ehdottomasti kävellä. On kyllä upeamista. Mä ajattelin, että tänne olisi saattanut tulla ihan selkeä polkukin. Alkumatkasta oli. Alkumatkasta oli, mutta polku. Tässä ihan alkumatkassa, mutta ei täällä ylhäällä. Sitten kun katsoo tota polkua, mikä tuollakin näkyy, niin vaikea sanoa, että onko täällä joku kävellyt niin kuin ihminen vai onko se eläimien polku. Mm. Mutta ei mitään sellaista selkeää ainakaan. Tää on upea paikka katsella. Siellä ei jonkun otuksen pesä tuolla perällä ollut ainakin joskus. Paistellaan lounaismakkara tässä ennen kuin ruvetaan tuota saunaa pystyttelemään. Että siinä menee kuitenkin oma aikansa ja sitten kun sitä ruvetaan lämmittää, niin voi mennä toi syöminen tosi myöhään. Ei ole kiva sitten nälkäisenä ja kesken saunan lämmityksen sitten ruveta jotain ruokaa miettimään. Niin saa keskittyä sitten siihen, niin saadaan mahdollisimman nopeasti se lämmitettyä ja mahdollisimman pienellä määrällä puita. Yhtään ei ole veneitä tässä mennyt nyt. Että paljon hiljaisempi päivä tänään mitä eilen. Veneliikennettä oli tosi paljon, mutta nyt tänään ei yhtään. Kyllä tämä nyt sieltä näyttää, että me voidaan ihan hyvin tuossa tuvassa olla toinen yö vielä ja sitten se olisi kyllä tosi hyvä, että sitten tuossa kun saunataan ja peseydetään ja näin, niin pääsisi tuonne tupaan sitten. Se menee tosi sähäämiseksi siinä kohtaa, jos täytyy tuossa pihalla vaan pomppia. Lounasta. Maistuu. Pystyteltiin toi telttasauna tässä, että laitettiin se tänne rantaan oikein hienolle paikalle. Tuossa takana näkyy tuommoinen kelopuu. Se on kyllä niin tukevaa, että ei ole huolta siitä, että se kaatuisi. Viimeksi kun vastaavasti oltiin pystyttelemässä leiriä, niin silloin oli niin heiluvaa, että ei uskaltanut jättää. Mutta nyt otetaan vähän niin kuin tietoinen riski, että siinä on kelopuu vieressä, mutta se on tosi tukeva. Mä heiluttelin sitä tuossa ja se nojaa vielä kaiken lisäksi poispäin tuonne järvelle ja vielä poispäin tästä teltasta. Ainoa vaan, että se on yksi tuulinaru on kiinni tuossa teltassa, mutta näin. Mä laitoin tän nyt ihan jokaisella paikalla tuulinarut ja kaikki, että kun tää on tässä rannassa ja vähän tuulista, että välillä tulee vähän puuskittaista tuulta, niin että se pysyy paikallaan. Ja tää on hyvin tässä semmosessa paikassa, että ei olla liian lähellä puita.
piipusta ei tule kipinän kipinää ja näin, niin tää on turvallinen kohta kyllä. Ja ollaan vähän syrjässä tuosta noista muista rakenteista täällä, että jos jotain porukkaa tulee, niin ei tarvitse katsella niitä paljata perseitä ihan lähietäisyydeltä. No, me nyt lämmitellään sit sata saunaa, siinä menee 1,5 tuntia suurin piirtein. Lämmitetään sille ahkerasti, ettei mene kauhean myöhään, kun täällä tulee kauhean kylmä sitten käydä. Pihalla täytyy kuitenkin hillua tosta sitten. Niin äkkiä se pimeäkin tulee. Äkkiä tulee pimeä, että keritään ennen saunomaa. Ai ai ai, kyllä on niin mahtavaa löylytellä tämmöisissä maisemissa. Eikö oo? Mm. Siis, oho. Kyllä on sen verran kolea päivä ollut, vaikka oli myöskin hikinen, kun kiivettiin tonne ylös. Että kyllä nyt sauna oikeesti. Sauna ja lämpö tekee hyvää. Kyllä. Oho, ihan mahtavaa. Aika hiljasta on ollut täällä. Joo. Muutama. Kaksi venettä mennyt ohi ja yksi pysähtyi tuohon justiinsa uistelija ja yöpyi veneessä, niin mä vinkkasin, että täällä olisi telttasaunakin meidän jälkeen mahdollista, että katsotaan tuleeko hän hyödyntämään tämmöisen mahdollisuuden. Itse ainakin hyödyntäisi. Lähdetään nyt tuolta Petäjäsaaresta kahden siellä vietetyn yön jälkeen ja suunta on nyt kohti varmaan Jääsaarta, että mennään katsoa, jos se olisi meidän seuraava kohde, ainakin käydään kurkkaamassa. Vähän oli meillä hidas aamu, että nukuttiin tosi hyvin nyt viime yönä ja pakkailussa meni aika paljon, että hyvä, että oltiin tuossa pari päivää. Toi telttasaunan pystytys niin kuin yhdessä päivässä on aika raskas prosessi, kun se purkamisessakin meni tuossa aikaa ennen kuin päästiin nyt sitten lähtemään. Nostetaan paatti liukuun ja kohti suuria seikkailuita. Matkaahan meillä nyt ei ole todellakaan pitkään, että jos Jääsaari on meidän se lopullinen tämän päivän etappi, niin sinne todellakaan ei ole pitkä matka, että ihan vartin 20 minuutin pyrähdys. Jätettiin tää
luomu ylös. Ihan hyvä, tänään on vähän sateinen päivä, niin nyt meillä on tää takaakin täältä kiinni, että jos sade rupee piskaamaan, niin ei kastuta. On täällä tosi mukava tälleen, kun ei ole mitään viimaa, niin tarkenee hienosti. Eilen siinä kun saunottiin ja sanoin sitä, että olisi yksi muistelija ollut ehkä halukas tulemaan meidän jälkeen vielä saunaan, mutta kävin sitten vähän katsomassa, kun oltiin lopetettu, että terve terve, että maistuuko vielä sauna, niin paatista kuuluu vaan kuorasaus. On kyllä ollut tosi kiva tälleen ottaa nyt vähän rennommin tätä reissua, että kaksi yötä tuossa paikassa, niin ihan mahti juttu. Aikaisemmilla reissulla on ollut aikamoista suorittamista välillä. Niin, tää on ihan kivaa vaihtelua. Mistä tää kohtaa tästä nyt oikein oltiinkaan sitten menossa, kun en oikein... Vähän vaikea katsella, kun tää vähän silleen vääristää maailmankaikkeutta toi... Tänä... Huomu, ettei tästä näe ihan silleen läpi millain täältä edestä, mutta kai me ollaan... Hetkinen, mistäköhän me nyt ollaan menossa? Näin kun me ollaan menossa tästä, joo. Tästä läpeistä, joo, no niin. Oli vähän zoomaus vaihtunut tuossa kartassa, niin oli vähän kujalla, että missä kohtaa me oikein ollaan. Ja tosiaan tää vähän häirittelee tätä navigointia, kun tästä huomusta ei näe niin hyvin läpi. Vähän vähemmän on nyt tullut tuolla kuvailtua niinku näitä leirielämää silleen kaikkia kokkailemisia ja kahvinkeittelyitä ja sellaista. Jotenkin silleen, kun nyt tarkoituksellakin mä oon vähän kuvaillut täällä vähemmän, että ottaa tän semmosena rentona reissuna, kun mennään tuttuja paikkoja ja ollaan tämmösissä, tää on vähän tämmönen rennompi retki meille, että tässä nyt mitään isoja ihmeellistä ei tapahdu. Ja suoraan sanottuna nyt on tullut tehtyä jo, tää on nyt kolmas reissu, että kuinka monta päivää me ollaan oltu Inarijärvellä ja tänäkin kesänä yhteensä ja joka päivä kuvannut jotain, niin alkaa vähän olla takki tyhjä, ei oikein enää mennä keksiä sanomistakaan näihin juttuihin, että mitä täällä höpisis. Ja sitten kun nämä paikat on jo moneen kertaan nähty, että mun aikaisemmista videoista voi katsoa tarkemmin vielä tuosta Petäjäsaaresta ja näistä mestoista, niin jotenkin ei ole silleen, ei viti ihan toistaa kauheasti itteensä. Tämmönen homma, että tää on vähän tällainen rennompi reissu ja keskitään nyt nautiskelemiseen, koska on vie yllättävän paljon aikaa ja energiaa tää kuvaustouhu, että kaikki homma kestää tuplat, jos sen kuvaa, niin silloin jää vähemmän aikaa sille ihan vaan olemiselle ja nautiskelulle. Menee kauheaksi suorittamiseksi tää reissaaminen ja tällä kertaa nyt ei kiinnosta suorittaa. Niitä suoritusreissuja on ollut, vaikka sitä onkin vähennetty sitä suorittamista näillä reissuilla aika selkeästi, mutta silti kuvaaminen tekee aika iso jutun. Niin vaikka varmaan välittyy näistä, että koko ajan me touhutaan ja tehdään, niin onhan mulla näillä reissuilla pitkiä pätkiä, mitä mä en niinku kuvaa lainkaan. Että keskitytään istumaan jossain kalliolla ja katselemaan maisemia paljon kauemmin, mitä siitä sitten videolla näkyy. Näinhän semmoista se edestakaisin hyppäämistä on, miltä ehkä videossa vaikuttaa. Aletaan olla tässä Jääsaaren hujakoilla ja seurailtiin tuossa yhtä paattia, mikä vauhdilla tuli meidän edelle. Ja se tuossa kääntyikin sinne Jääsaarta kohden, että mahtako käydä niin, että meidät just ehätettiin niinku. Ei, siellä on toi veneilytukikohta myös, että siellä on semmonen kota tuolla Jääsaaressa. Että katsotaan, mennään ainakin käymään siellä vähän katsomassa mikä tilanne ja fiilistelemässä. Jotenkin ei toi telttayöpyminen ei niinku tänään yhtään kiinnostaisi. Näemme sen juuri. Se on menossa veneilytukikohtaan päin. Autiotuvan laituri on tuolla vasemmalla päin. Kyllä. Ja autiotuvan laituri näyttäisi olevan tyhjä. Että eiköhän me sinne mennä. Hyvältä näyttää tässä kohtaa. Tämä on pikkasen semmonen kohta, että mua vähän jänskättää tässä ajella lujaa, mutta mä otan kohta vauhdin alas.
verran noita kiviä merkattu tähän ja näin, mutta... Eikä näy nyt saman tien mitään kanottajakaan missään täällä vedettynä maihin, että tämmönen sadekeli, niin mä luulen, että mehän ollaan ekalla reissulla käyty täällä Jääsaaressa. Mä oon saanut ensimmäisen kalani tällä järvellä tosta laiturilta, niin tänne olisi kiva nyt, kun me ei ole täällä vielä yöpytty, niin tää olisi kiva yöpymispaikka. Katsotaan nyt sitten vähän. Mennään nyt tarkastamaan, että missä kunnossa on kaikki täällä ja onko täällä kaikki ok, niin kyllä se voisi olla, että otettiin vaan tämmönen pikku pyrähdys. Tällä reissulla meillä ei tätä veneilyä ihan kauheasti, että on enemmän tätä retkeilyhommaa nyt. Ei se haittaa, että välillä näin päin. Tämä on vähän huono, kun tää ei oikein, tällä ei oikein mitään järkevää paikkaa. Nyt kun se on tossa kaksinkerroin, niin siitä näe mitään läpi. Tai siis se on tossa kaksinkerroin, vaan tossa pleksin edessä, niin ei siitä näe yhtään mitään läpi. Tässä näkyy kyllä ruska niin hienosti. Niin paljon noita lehtipuita tässä. Tuolla olikin enemmän niissä lähisaarissa. Ei ollut niin paljon, enemmän havupuu. Kato, sainko mä tän tähän oikein hyvinkin. Kyllä. Tämähän on tämmönen aika kompakti ja melko hämyinen paikka, eikä päästäisi vierekkään nukkumaan, että tänne ei montaa mahdu. Kyllä tähän 4 mahtuu nukkumaan just. Kyllä me tänne asetutaan nyt taloksi. Tosi kolea ja kostea täällä on. Pistetään heti kamina tulille, että täältä lähtee kosteus. Tupa siellä lämpee ja... Aika pieni tupa, niin eiköhän se aika nopeasti. Vieraskirjaa tuossa
luettiin, niin siellä oli maininta, että täällä on aika liki tuossa yhdessä saaressa on jääluola. Se tuli mulle ihan uutena, tai meille ihan uutena juttuna, niin googlettelin. Täällä toimii netti tosi hyvin tässä saaressa. Siis ei muulla näin hyvin ole toiminutkaan kuin täällä. Niin nyt tiedän paikan ja sitä lähdetään muuten varmasti huomenna katsomaan. Me otettiin se nyt huomisen suunnitelmaksi. Me alunperin suunnitelma olisi ollut tuohon Jääsaaren isoimmalle töppäreille, tuolle jyrkänteelle kiivetä tuossa vieressä. Mutta nyt kun me käytiin jo tuolla hienolla kelillä siellä Petäjäsaarella. Mennään sinne luolaan. Mennään katsoa jääluolaa. Tää on niinku, suunnitelmat vaihtuu. Että sellaista. Tämähän tosiaan nyt kun on se paikka, missä mä ensimmäisen kerran on kalaa saanut, niin olisi aika rikos, jos mä nyt menisi tuosta koittamaan tuosta laiturilta. Että eiköhän tästä kalalle seuraavaksi. Joo, kokeillaan nyt sitten, tuleeko tästä paikasta samaan tyyliin kuin viimeksi. Toivottavasti tuossa vähän isompi, jos tulee. Se oli aika pieni, mikä silloin tuli ja oli niinku just semmonen, minkä sai ottaa. Ja se on pikkasen turhan työlä semmosen takia ruveta sitä perkaamaan, että se 3-5 senttinen rupeaa olemaan jo ihan kivan kokoinen, mutta se 30 senttinen on siitä ei ole kuin välipalaksi. Mutta katsotaan nyt, tuleeko täältä mitään. Ei kuole nälkään, vaikka nyt jäätäisikin ilman kalaa. Tuossa uistelijoilta, kun on kysellyt, niin ei tässä nyt parin päivää ole ihan hirveästi tapahtunut. Mutta se nyt sitten taas on ihan eri juttu kuin tämä touhu. Että näin. Mutta kyllä tässä maisemassa toi on vaikuttavan näköinen tuolla toi korkea kukkula. Ruskan värit näkyy tässä rannassa ja näin. On hienoa puuhaa kalastelu. Ei ole oikein tullut nyt mitään tässä. Jotenkin tuntuu nyt siltä, että ei jaksa lähteä tonne nyt veneen kanssa enää. Nauttii nyt tästä paikasta ja ihan vaan retkeilystä. Jotenkin ei ole semmoista fiilistä, että nyt ei lähtisi siirtämään tuohon viereen venettä ja laittamaan ankkuriin. Oikeastaan enemmän kiinnostelee mennä tuohon nuotion rinkiin vähän istuskelemaan ja paistelemaan makkaraa. Voisin oikeastaan tehdä silleen, että pakkaan nyt vehkeet, heitän tuohon veneeseen ja tuun sitten joskus tunnin parin päästä koittamaan vielä uudestaan, jos silloin kävisi joku kiinni. Nyt ei ole tässä puoleen tuntiin tapahtunut oikein mitään. Niin tää sitä turhia tässä paleilemaankin voi olla nuotiolla. Kaislikossa. Ottaaks te semmosia pullasorsia, että jotain ottaisitte? Ei oo kauhean säikkyjä ainakaan ole. Hieno nuotiopaikka. No eiks ole? Aika kunnon tämmönen keko oikein tässä. Käytiin tuolla mökissä vähän lämmittelemässä. Niin oikein posket punaisena, kun ei sitä oikein huomannutkaan tossa. Kyllä tää viileä ilma, nyt kun tässä istuskeltiin, niin tuntuu, että voimat niin kuin lähtee kyllä. Väsähtää helposti, juu. Ja tässäkin olisi ollut kiva paikka telttasaunalle, mutta ei jaksa nyt. Ei jaksa. Eikä näin. Ei. Liikaa ohjelmaa. Mieluummin istuskellaan tässä ja tuijotellaan tulta. Ja lämmitellään. Lämmitellään ja kohta saadaan pistää sitten makkaraa tulille. Ja sitten jos kävis vielä koittamassa kalaa. Kyllä tässä vähän tekee mieli kotio päästä, että voidaan sitten taas valmistautua seuraaviin retkiin. Tää paikka on hyvä viimeiseksi tälle kesälle. Veneen retki autiotuvaksi. Oikeinkin hyvä. Tähän on hyvä päättää veneen sitten. Juu. Tältä erää. Kyllä. Aivan varmasti talvella tullaan tänne myös.
se millä tullaan, on vielä vähän kysymysmerkkinä. Mutta ei nyt vielä ruveta miettimään talvea. Tässä on meillä vielä veneretkeä huomennakin jäljellä. Kerrankin on meillä makkaratikun käytössä. Ne aina kulkee mukana, mutta suurimmassa osassa paikoista on semmoinen nuotiopaikka, missä on joku ritilä systeemi. He ei ole tarvittu, mutta tässä on tuossa jotain irtoritilöitä, mutta se oli vähän... Ei ne oikein sovellutkaan. Ei ollut oikein hyvä. Niin... Vähän on ehkä ikävä sitä Karolina Ripper-makkaraa, kun tällä reissulla meillä on ollut 3 ihan eri makkaraa. Hyviä on ollut kaikki, mitä ollaan syöty. Nyt menee ihan huilun tuhtia. Ehkä sitten seuraavalle reissulle otetaan sitä. Lykkä sitten sateen. No, onneksi mulla on sadetakki. Heitellään nyt vähän, että jos sitä vaikka jotain tulisi. Aikamoinen pilvi tuossa tulossa päälle, että saattaa mennä vielä oikein rankemmaksi sateeksi, mutta toivotaan nyt, että ei. Onneksi tuolla on tupa lämpimänä sitten. Täällä vähän kastuu, niin saa kuivatella. Kyllä se teki oikein kunnon sateen nyt. Neitikin tuli seuraksi tänne. On kiva olla siellä sateen suojassa. Nyt tulee kyllä aika paljon yhtäkkiä. Joo. Niin tulee nyt yhtäkkiä tosi paljon. Mut kyllä se siltä näyttääkin, että sen näköinen sadepilvi. Tossa, oho, unohtaa koko lukon silloin, kun höpisee tässä. Joo. Kyllä se tossa näyttikin aikaisemmin tuolla suunnalla. Oli tota semmosia pilviä, että tai näkyy, että sato tuolla, mutta se näytti, että se meisi ohi, mutta sitten tuolta nousi tommonen oikein kunnon. Vähän hurjempaa säätä. Katsotaan, jos sateella tulisi kalaa. Ei tullut sitten kalaa. Ei haittaa. Tupa on lämpimänä ja täällä on hyvin kodikas olla. Ja jotenkin tuntuu, että tuolla Petäjäsaaressa ruiskahti heti ihan liian kuumaksi niin kuin tosi herkästi. Mutta täällä saa silleen pikkuhiljaa lämmön, niin kuin silleen, että se tarttuu tänne seiniin. Ja jotenkin tuntuu erilaiselta paikalta. Tää on tosi kodikas. Jääsaaressa hyvin nukuttu yö. Lämpimässä tuvassa. Kyllä. Sitten tarvitsisi lähteä jääluolaan päin. Matka ei ole sinne tästä pitkä. Ihan kivenheiton päässä, niin suihkastaan tästä sinne ja mennään ihmettelemään, millainen paikka se on. Tuvassa me todettiin, että oli aika ryöttäisessä kunnossa hella, niin taas siivoiltiin sen ja muutenkin tupa siistittiin oikein viimeisen päälle. Siinä on mukava seuraavien tulla. Meillä aikaa tässä nyt on, kun heräiltiin riittävän ajoissa. Ja ei sinne mene kuin puolen tuntia, kun pistää paikan oikein tiptop kuntoon. Se on kivempi lähteä sitten, kun tietää, että ainakaan meidän jäljiltä ei ole karmeissa kunnossa. Mutta juu, lähdetään etenemään tästä. Jääsaaren tuvan vieraskirjasta tosiaan nyt sitten bongattiin, että tämmönen paikka on ylipäätään olemassa. Niin vähän mä tiedän tästä näistä nähtävyyksistä tällä järvellä, vaikka täällä on tullutkin jo suhattua vaikka kuinka paljon. Mutta onneksi löytyy, että kannattaa lueskella näitä vieraskirjoja. Se on Korkiamauran saari, mihin nyt ollaan menossa.
Ja tää pyrähdys tästä nyt sitten veneellä tuolta Jääsaarasta sinne on ihan naurettavan pieni, että tässä ei kauaa nokka tuhise. Ei nyt kaikkein kivoin mahdollinen keli tänään, mutta se olikin tiedossa. Et siinä mielessä ihan kiva mennä tuommoista nähtävyyttä katsoa, mikä on maan alla, ettei siellä nyt oikein niinku... ei oo väliä paistaako aurinko vai ei. Joo, synkän näköistä on. Sadetta saattaa tulla, mutta onneksi meillä on tää teltta pystyssä, niin on vähän miellyttävämpää. Kyllä toi ruska vaan alkanut näkymään tänäänkin, näkyy jo enemmän mitä eilen. Se käy niin nopeasti toi lehtien värin vaihtaminen, että toisaalta olisi ollut kivempi olla vähän ehkä jälkeenpäin, että viikkoa myöhemmin täällä, niin olisi ollut varmaan vielä hienomman näköistä. Me ollaan silloin muissa maisemissa. Itusen on ollut hankala toi suunnistella, kun mulla ei ole nyt mitään reittiä valmiina tonne, ja kun lotterissa kääntyy sinne suuntaan, mihin nokka näyttää toi kartta, ja sitten maastokartta näkyy oikeinpäin ja näin, mutta tuo lotteri, se ei näytä kauhean tarkasti silloin, kun zoomaa ulos. Niin, ja sitten kun mulla on tämä teltta tässä, niin kun tää vääristää, ei näe oikein hyvin tonne pitkälle, mutta pysähdyin tossa ja tarkistin, niin mennään tästä. Nyt käännytään Lehtisaaren ja Jäkäläsaaren väliin. Ja täältä sitten reitiltä heilautetaan tonne vasemman suuntaan. Sieltä pitäisi löytyä Korkeamauran venelaituri. No nyt löytyi lotteristakin, rupes näkymään, että Luola tuolla suunnassa. Lähdetään tästä kääntymään nyt pois reitiltä sitten sinne. Sinne ei mene tässä mitään virallista reittiä, mutta plotteri näyttää, että vettä on 10-14 tässä, eikä pitäisi olla kiviä, niin ei muuta kuin sinne päin. Siis oikeesti tästä läpi on tosi vaikea katsoa mitään. En erota mitään laituria, vaikka se pitäisi aika hyvin näkyä, mutta ei kyllä erota vielä tästäkään. No, kyllä me täältä jotain löydetään, kun päästään lähemmäs. Mutta juu, Korkeamaura, kyllä se erottuu, että siinä on tommoset isot kalliot tossa ja se on korkeampi kuin tässä mikään ympäristössä. Justiinsa, että erottuu selvästi. Vaikuttavan kokoiselta näyttää kyllä toi kalliojyrkänne tossa. Melkone. Tuossa, nyt mä näin laiturin. Olipas se vaikee löytää. Missä? Tuossa noin. Mä kattelin tonne vähän pitemmälle, mutta nyt tuli piste tänne, että tässä on toi laiturin paikka. Nyt se löytyy. Pistän melkein sen tälle kyljelle, kun mulla on noi lepparit tonne, vaikka se onkin vähän niinku perää tonne keulaan. Tai niinku siis perä ulospäin, niin ei täällä nyt oo semmonen aallokko, että siitä olisi mitään haittaa, pistetään kunnolla kiinni. Pieni laite. Joo. Kyllä sä siihen saat. Tämä onkin. Otetaan uudestaan. Vähän tää haittaa. Tällöin ähistelyä tää teltta, mutta siitä hyvä hyötykin silloin, kun kelit on koleet ja näin. 5 metriä näyttää vielä kaiku tässä. Pistetään vene kiinni ja lähdetään maihin. Pieni laituri tossa. Ihan hirveen isolla paatilla ei siihen voi mennäkään. Ja 2 siihen vaan mahtuu. Et jos on kovin ruuhkainen ja suosittu päivä, niin
voi joutua venailemaan, että pääsee laituriin. Nyt me ollaan täällä todennäköisesti ihan kaksin liikkeellä. Tässä pitäisi ilmeisesti tämmönen selkeä polku mennä melkein perille asti, mutta siellä lopussa voi joutua ilmeisesti vähän kattelemaan, että mistä se luolan suuaukko oikein löytyy. Kappas, siinä on hienosti kelopuussa reikä. Ei tainnut olla ketään kotona. No, tämähän on ihan hieno retkikohde, että täällä on piknikpöytää, puuvajaa ja tuossa sitten tuo nuotiorinki ja huussikin tuolla peremmällä. Että tämähän on ihan mahtava päiväretkikohde. Ja jylhää kalliota tässä heti saa katsella, jos syö piknikkiä tässä. Ei ole huonot näkymät tonnekaan järvelle. Tuolla näyttäisi olevan sen näköistä halkeamaa, että siellä voisi joku luola olla. Mennään katselemaan lähempää. Kyllä se tossa se luolan suuaukko on. Se on aika kapea, eikä ihan esteetön kulku tähän. Että noin kaukana niinku polulta. Ihan ei näy tossa takana se nuotiopaikka. Mees nyt sit katsomaan, että miltä se näyttää. On siellä lamput? On. Missä se? Se lähtee tuolta. Aha, siitä lähtee tikkaa talas. En halua. Älä nyt, katsotaan vähän. Ihan tukevan näköiset on portaat. Ei siinä mitään. Kaidekin on tässä. Tää alin porros sit loppuu vähän silleen, että täytyy tänne aika pitkälle kääntyä. Joo, nyt katsos alas. Sun täytyy astua tohon kivelle, niin sillä hyvin siitä kiinni. Siihen. Tiedättekö mitä katsojat? Jääluolassa ei ole jäätä. Täällä ei ole todellakaan jäätä. Tää on ihan sulla. Kokonaan sulla. Netistä luin, että tää on pysynyt ympäri vuoden jäässä jostain 1400-luvulta asti. Ja nyt se on sulla. Nyt on 2023 ja syyskuun 16. päivä. 17. Että semmoista se on se ilmaston lämpeneminen. Jääluola on sulanut.
Tästä on muuten tosi hankala lähteä niinku nousemaan tuo ensimmäinen askel tuohon ylös, eikö? Oli aika haasteellista. Joo. Pitää niin pelottavaa sitten ollutko tulla tänne. Nyt tämä on kauhean kapea ja ahdas. No ei tämä pelottavaa ole. Ahdas kulkuakku kyllä. Nuku. Semmonen kokemus tämäkin sitten. En olisi odottanut, että jääluolassa ei ole jäätä. Mutta eiköhän siellä aika pitkälle vielä tulevaisuudessakin jää pysy pitkälle kesään kylmän talven jälkeen. Mutta nyt mut vesi oli todella kylmää siltä, että mä koitin siinä. Semmonen paikka. Lähdetään jatkamaan matkaa. Pikkasen hankala lähtö tästä tälleen, kun oli perä edellä, kun tuulee tuolta, mutta kyllähän se hyvin sujuu. Ei ollut ihan mitä odotettiin. Ei se ole mikään pettymys silti ollut. Ei, se on tosi komea. Tosi komea luolana niin kuin ihan tolleen. Ja kyllä sillä varmasti pitkälle kesään jää tosiaan pysyy, mutta ei ollut enää näin syksyllä. Meno kuntoon, eli noin. Kahva talteen ja sit pistetään happateltta kiinni. Noi, ja nyt on lämmintä. Jaha, käännyttiinkin jo kokonaan ihan ympäri tässä. Sitten ei kun otetaan suuntaa samaa reittiä takaisin väylälle ja lähdetään sitten etenemään kohti Veskoniemeä. Ja siinä aluksi vähän jännitti, että miten sinne alas oikein mennään. Mut eihän se sit ollutkaan niin pelottava se laskeutuminen. Ei se ollut, se oli vaan, kun se näytti niin kapealta ja ahtaalta. Joo. Semmoinen syvä kuilu, mutta ei se sit ollut. Ei ollut laskeutuminen luola eikä luola sinänsä pelottava, mutta se, että siellä ei oo sitä jäätä lainkaan, niin se saattaa olla vähän pelottavaa. Tästä nyt tosiaan sinne Veskoniemeen on ihan vaan kiveheiton matka. Ja tähän nyt sitten päättyy meidän seikkailu tältä kesältä Inarijärvellä. Tämä on ollut hyvä reissu, vähän tämmönen rennompi, että ja ihan hyväkin, että otettiin rennompi, koska meillä alkaa olemaan vähän reissuväsymystä koko kesästä, että me ollaan niin taukoamatta tehty kaiken näköistä ja vieläkin jatkuu. Mahtavia reissuja. Mahtavia reissuja. Ja jos et ole jo kattellut meidän aiempia reissuja myös viime vuodelta, niin sinne vaan matskuaan tolkuttomasti. Eikä tässä muuta, en mä tiedä mitä tässä enää sanoa. Mä vähän toisaalta haikeilla fiiliksillä, että nyt viimeinen reissu tässä, mutta hyvillä fiiliksillä, että ollaan saatu reissut maaliin. Veneilyn osalta ja ilman suurempia aksidenttejä. Nyt vaan Veskoniemeen paatti ylös ja ei muuta kuin saariselkää kohti ja panimolle kaljalle. Jees, ei mitään. Palataan. Koitetaan nyt vähän vielä heitellä, kun no niin, just tää sama juttu. Keskittyy tähän, niin mä otan uudestaan. Koitetaan nyt vielä vähän heitellä, kun ei vielä ole ihan järkyttävän kylmä. Otan vielä tästä semmoista, kun nyt on näin hyvä keli. Mä otan tästä, katsotaan nyt reitti. Mun mielestä me mennään nyt jo tonne vasemmalle. Joo. Ei haittaa yhtään viileyskään, kun on näin hienoa kaarta paistaa. Track Paraller. Ja sitten me vedetään tänne. Ei kun vedetäänkin tolle puolelle hetkinen. Vielä vetopäällä. Nyt se pitäisi tulla tuolla, mutta missä me nyt ollaan sitten näin niinku reittin suhteen.
periaatteessa. Otetaan tonne. Se on joku verkkomeri. No joo, on tietysti. Missä toinen on? Mä en tiedä, mennään vaan tuon yhden. No niin, tietysti. On suoraan tossa edessä. Me ollaan linjalla. Niin on. Voi nyt helvetti. En mä toista näe kyllä missään. No niin, no sit se voi olla katiskammeritkin, mutta otan nyt sit selkoa. Me ollaan ihan reitillä, ei tuolla näe kyllä missään. No sit se on katiskammeritkin, ei siinä muuta. No joo, pitäis lähteä tosta saman tien tonne vasemmalle. Homma seis. Kuinka paljon me sieltä tätä ruskaa? Sitten no tuolla vähän on kans jotain lehtiä. Kyllä me nähdään sitten. Katsotaan semmonen ruskanen paikka. Niinpä. Niinpä. Hetkinen, me mennään sitten tosta. Joo. Tässä ollaan hiilosta odotellessa. Mä oon käynyt vähän, katsotaan millain käy. Tämmönen suunnitelma meillä on. Ja jääkö multa uupumaan jotain tästä suunnitelmasta? Ei varmaan. Ei jää. Tärkeintä, tähteellistä. Aletaan me tästä sitten paistelemaan makkaraa ja katsotaan mitä ilta tuo tullessa. Tästä löydettiin kyllä ihan mahtipaikka katsella tätä maisemaa. Tää on upea paikka katsella tätä luontoa. Onko meillä mitään muuta? Mitä sä sitten näin sanot? Kuunnella luonnon niin. Ei oo muuta. Istuskellaan tässä nyt. Juu. Hetki. Juu. Mä pistän tähän vielä sen spiikin. Niin. Loppu, niin kuin tästä. Jaa. Eiköhän me sitten tässä ole katteltu riittävästi ja kaljakki alkaa olla tyhjät, niin lähdetään me tallustelemaan takaisinpäin. Se ei varmaan alamäki ole ihan niin hikistä hommaa, mutta on se aika vaativaa maastoa välillä. Seuraavaksi päästäänkin pesemään varmaan hiet saunassa, jos kaikki menee hyvin. Tölkki ja avaa se, niin kun, sit, kun mä näytän näin sulle. Niin tossa silleen, kun mä kuvaan sitä. Mikä kohta niin kun näkyy? No, mä näytän näin sitten, kun avaat tölkki. Joo. Sovitaan, että mullakin oli auki se samaan aikaan. Pidä tota. Mä otan nyt semmosen. Mä otan niinku tässä nyt semmosen. Ettei näy. Mä leikkaan sit silleen, ettei kaikki näy. Ai. Kyllä on niin mahtavaa löylytellä tämmösissä maisemissa. Nyt mä en kuvaa täältä sisältä enempää, eihän tarvi. No jos se jotain löylyheitto. Siis otan, joo, löylyheitto tulee nyt, että saadaan äänet siihen. Joo, heitäks mä vai? Heität ja mä tästä sit vielä pistän tuonne. Sit mä teen siihen sen saman jutun. Ehkä kannattaisi heittää vähän tähän niin kuin sivulle, ettei suoraan toko. Joo, heitän vaan. Tulee samalla tavalla. Tai kysyy, onko teillä useinkin saunassa tämmöisiä? Mitä väärästä sanoa? Onko meillä? Niin. Ei näitä kauhean usein saunassa tule hypisteltyä tämmöisiä sammalpalloja. Ei tuu. Harvemmin se ruskaa aika myöskään näkyy saunan lattia. Harvemmin. Hei, mitä naamakuvia?
Anna se mun peräköyden sieltä. Se täytyy aukaista tuolla. Ei kun sieltä tuo... Sieltä se oli. Jätinpäs keulana rubikkelle. Joo. Hieno nuotiopaikka. No eikö se ole? Aika kunnon tämmönen keko oikein tässä. Käytiin tuolla mökissä vähän lämmittelemässä. Sellaista. Sellaista hauskaa. Onko jotain muuta maininnaa? Nauttia toisista. No niin. Joo. Joo. Ei varmaan tää hätäily muuta. No niin.